Saivat töitä Lauttasaaren jälkeen, Helsingin jälkeen Kuopiosta ja lukiolaisille se oli aika kauhea menetys. Mutta onneksi isästä tuli Rotary nuorisovaihtoasiamies. Ja sen takia aina kun Suomen rotareissa jostain oli joku peruuttanut, niin meidän perheestä oli 3 lasta, niin meidän perheestä Kuopiosta joku lähti. Niinpä mä olin ensimmäisen rotarimatkani, ensin mä olin USAssa vuoden opiskelija muuten koululaisena, mutta sitten mun ensimmäinen rotarimatkani oli Odenseen ja Svenborgin rotariklubiin Tanskaan, Lauritsenin merenkulkuoppilaitoksessa oltiin sisareni kanssa. Sitten olin Ravennassa ylioppilaskesänä unohtumattoman 4 viikkoa. Sitä ennen en tiennyt, että olin skandiblondi, mutta siellä sen opin. Sitten sain ensimmäisen erittäin hyvän opintoihin liittyvän työpaikan Hannoverin Rotary-klubin kautta Sprengelin suklaatehtaalta. No tultuani sitten ja oltuani Valiossa Reijo Vatanen tiedotuspäällikkö kertoi, että tämä klubi perustetaan. Ja hän sanoi, että kun sä oot aina leveillyt tuolla kansainvälisyydellä, niin sä voisit nyt tulla maksamaan takaisin ja ottaa klubista nuorisovaihtotehtävät. Mä en tullut siihen tehtävään, mutta mä sain oppaakseni Popen ja sitten Reiman. Ja ne opetti, että kannattaa ottaa sihteerin tehtävät, niin tutustuu nopeasti kaikkiin. Ja niinpä tein. Kun ensiksi tutustui kaikkiin, jotka tähän klubiin perustamisvuonna tuli, niin sitten sen jälkeen oli helppo ottaa mukaansa ne uudet, jotka tulevat. No mitä mä oon oppinut? Mä oon oppinut, että kansainvälisyys kannattaa. Ja sitten se, että isäni opetti, siinä vaiheessa hän kuoli sitten kyllä hyvin varhain, samaan asiaan kuin mikä oli siellä Ravennan Rotary-klubissa teemana, että tänne tullaan sen takia, että on eri ammattialojen ihmisiä, tavataan, jutellaan, jatketaan niistä samoista jutuista, jotka viime viikolla oli. Tänään olemme keskustelleet Nokian henkilöstön uusista vaiheista. Mutta ennen kaikkea sen takia, että juuri me olemme täällä ja tapaamme toisiamme. Kuullaan hyvä luento ja syödään hyvin. Ja sitten mä en nyt ihan muista, että olisiko siellä Tanskassa vilahtanut tämä, että kerätään jotain rahaa johonkin hyvään tarkoitukseen. Mutta sehän oli Suomessa itsestään selvää, koska meillähän niin kuin raha-automaattiyhdistyksen kautta pelaamalla ja pongaamalla on rahat jo kerätty ja sosiaaliturvan kautta maksetaan. Mutta ihan oikeasti tämä puoli, tämä amerikkalainen hyväntekeväisyyden kaiken kattava ja tällainen mukaansa tempaava se on mulle vasta tullut nyt sitten paljon myöhemmin rotariuteen.